Nyt valkea asema on sen verran, sanotaanko, optimaalinen. Kaikki upseerit on hyvillä paikoilla ja mustan asema on aika ahdas ja upseerit ei oikein pelaa niin hyvin yksin kuin valkea upseerit. Niin monesti silloin kaikenlaista taktista on tarjolla ja nyt Kaarsei hyödyntää mustan aseman heikkouksia pelaa lähetti E6 suoraan siihen syötäville, mutta nyt tosiaan toi nappula ei oikeasti tuossa ole niinku lyötävissä, nimittäin jos tää lyödään, valkoinen voisi lyödä ratsulla ja sen jälkeen torni jatkaa lyöntiä tänne ja siitä tulee hyvin nopeasti sakkimatti, koska vaikka siellä onkin puolustus, niin täällä on vielä nyt sitten putkessa lisää tavaraa, ja kun kuningatar lyö tonne ja tulee sitten ratsun kanssa tekee tuosta sakkimattia, ratsu antaa G7 tukea, niin tämä on kyllä hyvin vahva idea, ja tietenkään niin musta ei tuohon nyt sitten mene. Musta keksi tässä pelata lähetti E8, mikä tuo F7 suojaa. Se oli itse asiassa ihan paikallaan, koska jos sitä ei olisi tehnyt, niin tässähän olisi ollut erilaisia ratsun siirtoja ja lähetin lyö F7, torri lyö F7 tyyppisiä ratkaisuja sitten ilmassa. Mutta miten peli jatkui? Se selviää sitten seuraavalla videolla.